Jes, se näyttäisi siltä, että alkaa olla aika ruveta aloittelemaan tätä meidän ohjelmaa. Se on mukavaa ja hieman yllättävää nähdä, että ihmisiä lauantai-iltana kiinnostaa kuunnella siitä, kun me puhutaan paistetusta kanasta, mutta tervetuloa. Kiitämme nöyrästi ja ihan tähän alkuun. Pieni anteeksi pyytä, mulla on vähän ääni kadoksissa, niin toivottavasti ettei joudu kuuntelemaan mun yskimistä, mutta Julia paikkaa, jos niin käy. Minä höpötän päälle sitten, jos rupeaa hirveästi yskimään. Mutta aloitetaan vaan. Kyllä. Eli no ensinnäkin voisi olla ihan hyvä selventää siitä, että mitä ihmettä täällä tapahtuu ja keitä me oikein ollaan ja miksi me tultiin puhumaan teille kanasta. No, mistäs muistakaan. Minä olen siis Jese, eli Johanna, ja tässä on Kvartsi, eli Julia. Molemmat ollaan pitkäaikaisia koniharrastajia, ja totta, Desussa ollaan useimman kerran pidetty ohjelmaa. Vähän tällaisia ei niin välttämättä vakavahenkisiä paneeleja, ja toivottavasti saatte tänäänkin jotain irti meidän ohjelmastamme. No, siis syy, minkä takia me ollaan täällä tänään, on se, että me käytiin tänä keväänä Julian kanssa Japanissa, ja se on nyt teidän kaikkien muiden ongelma kanssa, koska me halutaan kertoa, että mitä kaikkia siellä nähtiin. Mutta Julia löysi tällaisen aivan helmen meille ohjelma-aiheeksi. Joo, että siis niin randomi kuin tämä ohjelma-aihe, eli KFC ja Japani onkin, niin siinä on yllättävän paljon mielenkiintoista, tai ainakin meidän mielestä mielenkiintoista ja kummallista taustalla olevaa asiaa. Mutta ehkä se olisi ihan hyvä ihan niin kuin ensimmäiseksi varmistaa vähän ihan siltä varalta, että te ette tiedä, mikä esimerkiksi KFC on. Mä nyt röyhkeästi oletan, että kaikki tietää, mikä on Japani, niin sitä mä en, niin kuin, ei selitetä erikseen, mutta siis KFC:hän on amerikkalainen pikaruoka. Ketju, joka keskittyy siihen, että se myy friteerattua kanaa. Ja maailmanvalloitus on ollut aika tuottoisa. Me ollaan Julian kanssa tätä kanaturismia harrastettu myös muissakin maissa, eli Englannissa ja Skotlannissa sekä Saksassa on tullut näitä KFC:tä testattua. Mutta kuten usein asianlaita on, niin japanilaiset tekee asioita omalla tavallaan, joten sen vuoksi he ovat hyvä aihe tälle meidän luennolle. Kyllä. Suomessahan nopeasti maksamaton mainos, mikä tämä koko luento on, niin KFC:tä löytyy Helsingistä ja onko se Espoossa ainakin? Joo, on Turussa. Turussa on nykyään, okei, okay, hyvä. Joo. Ja full disclaimer, ei ole KFC sponssannut meitä mitenkään, me vaan tykätään heidän tuotteistaan ja näin. Tehdään se selväksi heti alkuun. Jos joku KFC:ltä kuuntelee, niin meitä saa kyllä sponssata, se ei haittaa meitä ollenkaan. Mutta tosiaan heti ensimmäisenä, tai no yhtenä ensimmäisenä asiana voisi mainita tosiaan siitä, että KFC, se on maailmanlaajuisesti tosi suosittu ketju, yllättävän. Ja sen kolmanneksi suurin markkina-alue onkin Japani, mikä voi olla hieman kummallista, koska nämä kaksi muuta markkina-aluetta, eli Yhdysvallat ja Kiina, on huomattavan paljon suurempia kuin Japani kuitenkin. Mm. Eli se tavallaan jo itsessään kertoo jotakin siitä sen suosiosta, että se on maailmanlaajuisesti myynneissä ainoastaan Mäkkärin jälkeen pikaruokaketjuissa, mutta se on silti se kolmonen on suhteellisen pieni maa, kun sitä kuitenkin miettii. Kyllä, ja me siirrytään ihan kohta näihin syihin, mutta tässä on, kuten ohjelmakuvauksessa kerrottiin, vähän tällaista erikoista lorea, mythosta, voisiko jopa sanoa, mikä on vähän erikoista, kun kyse on pikaruokaketjusta, mutta siitä ihan kohta lisää. Joo, sitä voisi jonkin verran selittää, että minkä takia KFC on muista kuin näistä kulttuurillisista syistä, mitä kohta tulee lisää, niin suosittu Japanissa, ja yksi niistä on se, että siinä missä joku hampurilainen on hyvin erilainen, kun miettii japanilaista ruokaa, niin tuommoinen friteerattu kana, mitä KFC tarjoilee, niin se sopii yllättävän hyvin. Eli Japanissahan on perinteisesti tuommoista garage-kanaa tai tempuraa-kanaa tai lihaa yleensäkin, mitä syödään. Ja nehän on, jos sen hyvin laajalle skaalalle laittaa, todella samanlaisia kuin mitä KFC:kin tarjoilee. Joten
semmoiselle japanilaiselle, joka ei ole yhtään amerikkalaisia ruokia syönyt, niin se on helpompi myydä niin sanotusti tämä friteerattu kana kuin vaikka se hampurilainen. Kyllä, ja Japanissa on myös se, että kun on tämä maitotuotteiden tuotanto aika vähäistä, niin esimerkiksi hampparit, jotka yleensä pohjaisia juustoon, tai sitten niillä on jotain muuta vähän erilaista vehnäistä siellä kenties tarjolla, niin kana on silleen helppo, koska se ei tarvitse niitä juustoja tai kerpoja toimijakseen. Joo, ja kuten pikaruokaketjut yleensäkin, ne aina vähän mukautuu siihen maahan, mihin ne menee, eli sen takia esimerkiksi täällä Japanissa on semmoinen party barrel-tyyppinen annos, joka on siis, no siinä on se kana tietysti tämmöisenä perhekokoisena annoksena, mutta siinä on sitten paljon eri lisukkeita mukana. Eli siinä voi olla vähän tilanteesta riippuen erilaisia salaatteja tai sitten riisiä, kakkua, kaikkea tämän kaltaista, mikä on japanilaisessa ruokakulttuurissa hyvin yleistä, jos miettii jotain bentoa tai semmoista. Että se niin kuin just näin, että niillä saattaa olla usein tämmöinen kokonaisuus, jossa on paljon pieniä asioita verrattuna siihen, että meillä on se perusperuna tai länkkärissä vaikka pastaa tai jotain muuta, se liha ja salaatti, tämmöinen kiva ruokaympyrä, mutta siellä se on vähän silleen erikoisempi. Kyllä, kyllä. Ja ihan siis ruokalistallakin, kun tarkastelee, niin KFC:ltä löytyy semmoisia paikallisia erikoisuuksia, että tietysti esimerkiksi tämmöiset teriyaki-tyyppiset kastikkeet ja muut ovat hyvinkin suosittuja siellä. Tuommoinen teriyaki twister, mikä oli aika hyvä oikeastaan, kun sitä maistoi, niin se on parhaiten ehkä kääntynyt tämmöiseksi vähän niin kuin wrap-tyyliseksi, mutta semmoisen pienempi, pieni tortilla wrap. Sitten no, juomapuolelta löytyy yllättäen tämmöinen makeuttamaton jäätee, mikä voi olla vähän järkytys, jos ei osaa odottaa sitä. Eli siinä, missä meni sitten vaikka Suomesta tilaamaan jääteen, niin se on yleensä makeutettu, mutta siellä se on ihan kirjaimellisesti kylmää teetä, jos kyllä, on jäitä. Ja Japanissahan jääteetä juodaan tosi paljon. Se on aika usein tätä oolong, anteeksi, nyt tulee huonoa Japanin lausumista tässä samalla. Japanihan tunnettu siitä kanssa, että miten se meni 5 automaattia per ihminen, että näitä virvoitusjuomia kuluu siellä. Ja valikoima yleensä on se aterian kanssa tosi hyvä. Mm. Ja ettei lue väärin, se on wafu-kastike, ei mitään muuta. Ja perus soja ja etikkaiset maut siinä tarjolla kanssa. Joo, kyllä. Eli sieltä vähän tämmöistä erikoisuuksia löytyy. Tuolla ihan ylhäällä näkyy tuommoinen vähän kummallisen näköinen kuva. Siinä on siirappia ja sitten semmoista onko se maitoa tavallaan? Ei ihan maitoa, mutta jotain sen kaltaista. Aivan, joo. Tämmöinen erikoisuus, jos olette Japanissa käyneet tai haluatte käydä, niin aika usein tarjoaa teille siis kylmänkin jääteen kanssa just tuommoisen valmiiksi pakatun, siis se on semmoinen muovinen pikkuastia, teille makeutusaineen, kaikki ei välttämättä halua sitä makeuttamatonta, ja sitten ne tarjoaa teille maidon. Tämä ehkä yllättää ensimmäisen kerralla, jos on tottunut jomaan kahvia maidon kanssa. Teen kanssa itse asiassa aika hyvää. Joo, mutta näistä me voitaisiin siirtyä sitten näihin itse ruokakuviin, mitä me voitaisiin tässä välissä nopeasti näyttää. Eli tässä oli Johannan annos, mitä hän tilasi, kun me käytiin siellä KFC:llä. Tämä oli semmoinen niinku hunaja, mikä se on, vahterasiirappi? Biskit. Joo, heillä on tällaisia kausiherkkuja, kuten pikaruokalaisessa tapaa yleensä olla. Jälkikäteen ajattelen, olisi ehkä pitänyt ottaa jotain vähän erikoisempaa. Siellä olisi ollut kalahampurilaisia ja kalmareja ja ties mitä kaikkea, mutta olen tällainen vähän perinteisempi. Niin kanan puolella pysyttiin, mutta tuo jälkiruoka on jotain, mitä Suomesta kyllä ei saa. Että sitä on aina mielellään kiva kokeilla annoksia, joita ei välttämättä saa länsimaissa. Joo, ja semmoinen mini vinketi vonketi, tämä annos maksoi alle 7 € kokonaisuudessaan. Että Joo, me käytiin tuossa huhti-toukokuun vaihteessa, joten kurssi on varmaan edelleen aika sama. Eli jenin kurssi sillä hetkellä, kun me käytiin, oli noin 1000 jeniä, vajaa 7 €. Eli voitte siis kuvitella, että ruoka oli aika edukasta. Yes. Mutta voitaisiin lähteä tästä ihan, että miten se KFC on sinne Japaniin nyt ensinnäkin saapunut. Tämä tapahtui tuossa 60-luvun loppupuolella. KFC
tämä Yhdysvaltojen puoli päätti, että hän haluaisi laajentaa tuonne Japaniin. Ja tässä vaiheessa ei ollut yksikään muu amerikkalainen pikaruokaketju vielä päässyt näille markkinoille. Japanissa oli kuitenkin semmoinen niin kuin nousukausi meneillään, hirveä buumi kaiken suhteen, joten se, että tällainen megakorporaatio haluaa tienata vähän jenejä sitä kautta, ei sinänsä ole ihme. Tämä Loy Weston oli KFC Japanin ensimmäinen toimitusjohtaja, joka ei ikinä oikeastaan oppinut japania puhumaan, mutta hänellä oli kova into kuitenkin oppia tätä japanilaista bisneskulttuuria. He kuitenkin heti alussa vähän niin kuin tiesi sen, että KFC ei tule yksistään pärjäämään siellä, joten he otti mukaan tämmöisen vähän mielenkiintoisen vaihtoehdon niin kuin auttamaan tässä lanseerauksessa. Mm, kyllä. Sanokaapa, kuinka mielellään ottaisitte vaikka autoonne jotain Mäkkiä tai KFCtä syötäväksi? No, japanilaisten mielestä Mitsubishi sopii aivan erittäin hyvin KFCin kanssa kimppaan, ja Mitsubishillä on erittäin hyvä maine Japanissa. He toivat tällaista uskottavuutta, uudisraivaa ja KFCille heidän tienoillaan, ja kuten tuossa lukee, niin vähän tällaista street credia lainattiin siis heiltä. Joo, että se on, jos joku yrittäisi päästä Amerikan ruokamarkkinoille ja Tesla tulisi sanomaan silleen, joo, tämä on hyvä, niin se on vähän niin kuin sama, mutta toisinpäin. Nykyäänhän Mitsubishi on ihan valtaomistajiakin tässä KFC Japanissa, että hyvin on mennyt. No, kuitenkin sitten 70-luvulla ne eivät halunneet aloittaa ihan niin kuin kylmiltään laittamalla mitään ravintolaa minnekään päin Japania, vaan sitten tekivät tämmöisen testiravintolan tuonne Osaka World Expoon. Se on muuten mielenkiintoinen, että se on pari vuoden kuluttua Osaka on kuulemma tulossa uusi World Expo, että jos olette sinne päin menossa, niin muistakaa syödä KFCtä sen kunniaksi sitten siellä. Kyllä, for all time's sake. Japanilaisethan on tosi pitkään saarivaltiona eläneet vähän tätä omaa elämänsä siellä, että vaikutteet muualta maailmasta, no vähän silleen ehkä hitaasti tullut, niillä on niin paljon itsellästä omavaraista kyllä kulttuuria pikaruoan suhteen kanssa, mutta KFC kyllä muutti tämän pelin ihan kokonaan, eli vaikka olivat uudisraivaajia, niin se, että heillä oli tämmöinen kotoperäinen kumppani, selkeästi vauhditti sitä. Joo, ehdottomasti. Että tuossa noin 10 vuoden aikana 70-80-luvulla Japanissa toi pikaruokailu kasvoi 600%. Rapiat. Se ei ole pelkästään KFCin ansiota, vaan esimerkiksi Mäkkäri tuli pari vuotta sitten KFCin jälkeen, mutta kuitenkin se on aika iso markkinakasvu kuitenkin. Mutta siellä World Expossa sitten roudattiin laivoittain amerikkalaisia turisteja, mutta myös paljon muitakin turisteja, ja sitten tämä heidän testiravintolansa oli todellinen menestys siellä sitten, joten he päätti, että Nagojaan avataan ihan tämmöinen oikea KFC-ravintola. Sillä oli kuitenkin tosi paljon ongelmia sitten, kun se avattiin, että se sijainti, mikä sille valittiin, oli aika huono. Sitten he laittoivat 70-luvulla Japanissa kaikki kyltit englanniksi, mikä ei tietenkään varmaan paikallisia hirveästi auttanut. Monet oli hyvin hämmentyneet, että mikä tämä paikka nyt ensinnäkin on. Onko tämä joku parturi, onko tämä joku sähköasentaja, liikemyyttekö suklaata, kaikkea tämän kaltaista, mitä nämä paikalliset sitten ajattelivat. Ja muutenkaan sitä ei mainostettu ihan hirveän hyvin tässä alussa. Mutta tunnette sanonnan Big in Japan, niin sitten kaikki mielessä mennä plörinäksi, kunnes tuli tämä joulu sitten. Siitä liikkuu ihan hirveästi erilaisia tarinoita, että miten se KFC loppujen lopuksi yhdistyi siihen japanilaiseen jouluun. Mutta näissä monesti on kuitenkin se länsimaalainen, lähinnä amerikkalainen kalkkuna kuitenkin siinä keskiössä. Että jos mietitte, niin Japanissa ei kalkkunaa ihan hirveästi syödä, joten sille piti keksiä sitten joku korvike,
koska se oli kuitenkin se amerikkalainen jouluruoka. Ja kana oli sitten se kaikkein lähin. Eli tämä virallinen tarina, mitä KFC sanoo, niin on juurikin sen pohjalta, että siellä oli paljon niinku, erityisesti amerikkalaisia turisteja, jotka tuli ihan siis niinku, harmittelemaan sitä, että kun sieltä ei saa sitä kalkkunaa mistään ja pitäisi joulua kuitenkin viettää. Joten KFC sitten ui tähän markkinarakoon ja rupesi sitä kautta tarjoamaan. Ja sana sitten levisi japanilaisten keskuudessa ja loppu on historiaa. Eli siis yksi näistä tarinoista on tämmöinen vanhakunnan misinformaatiokampanja. Eli löydettiin tällainen uusi markkinarako ja täytettiin se vähän niin kuin sinne päin olevalla asialla, mutta hei, kun se on friteerattu, niin eikö se ole hyvää kuitenkin? Joo. Sorry, joo. No, sitten paikalliset uskoo vähän enemmän, että se ei ole suoraan näistä niin kuin amerikkalaisista turisteista tai muista peräisin, vaan se on ihan, että KFC haistoi markkinaraon, että kun jouluhan ei Japanissa ole silleen niin kuin juhlapäivä tai muu tämmöinen varsinaisesti, niin siinä oli kuitenkin tämmöinen hyvä hetki saada Japani, joka siinä vaiheessa oli hyvinkin kiinnostunut amerikkalaisesta kulttuurista ja muusta sitten niin kuin näin, että joo, todellakin amerikkalaiset syö kanaa jouluna, ehdottomasti. Et siitä tuli isot mainoskampanjat, jossa niin kuin soitotettiin kaikkia vähän niin kuin joululauluilta sinne päin kuulostavia kappaleita ja oli lumihiutaleita ja kaikkea tämmöistä, mitä niin kuin perinteisesti joulumainoksessa näkisi. Ja sitten japanilaiset eivät tietenkään joulua tässä vaiheessa hirveästi juhlineet, niin sitten se meni hyvin läpi ja se suosio sitten räjähti sitä kautta. Niin, ja ei se ole vaikuttanut harmittavan heitä, että Suomessakin esimerkiksi Halloweenin juhliminen alkoi ehkä parikymmentä vuotta sitten vähän silleen yleistyä, mutta eihän me silleen juhlita sitä, mutta kaikki tietää mikä se on ja silleen osaa yhdistää tämmöisen kielirekisterin ja että minkälaisia visuaalisia juttuja siihen kuuluu, ja aika monet tykkää kuitenkin viettää sitä vaikka kavereiden kanssa, niin varmaan samanlaista ilmiöstä tässäkin oli kyse, paitsi että nyt sitä buffattiin sillä KFC:n amerikkalaisella rahalla. Joo, kyllä. Ja tämän KFC:n virallisen tarinan sitten paikallisten uskomuksien lisäksi on vielä tämmöinen kolmas versio tästä joulun liittymisestä KFC:hin, joka on, sanotaanko, että puoliksi semmoinen KFC:n niin kuin totuutena pitävä. Ja se liittyy juurikin tähän Takeshi Okawara-nimiseen henkilöön, josta tuli myöhemmin KFC Japanin niin kuin toimitusjohtaja. Mutta tässä vaiheessa, silloin 70-luvulla, hän oli vielä jonkun KFC-liikkeen tämmöinen manageri tai muu vastaava ravintolapäällikkö. Kun sinne tuli kaikista henkilöistä tämmöistä länsimaalaista päiväkotia pitävä nunna, joka harmitteli sitä, että koska heillä ei tule joulujuhlaan olemaan niin kuin tarjottavaksi oikein mitään, niin pitäisi saada tehtyä tämmöinen hirveän iso kanatilaus. No, se oli niin iso tilaus, että sitä oli hankala niin kuin suoraan siitä tälle nunnalle yksin antaa kannettavaksi, niin sitten tämä Takeshi sitten päätti, että hän toimittaa sen sinne päiväkotiin sitten, kun se on valmis. Ja hän sitten tätä vähän mietti, että no, se sanoi, että se on joulujuhla, niin mäpä laitan kuule oikein joulupukkiasun päälle ja otan nämä kanat mukaan ja menen sinne joulujuhlaan. Ja tämä tarina sitten näistä iloisista lapsista levisi niin kulovalkean tavoin erinäisiä kanavia pitkin, ja sitten siitä tuli semmoinen legenda, minkä takia se sitten yhdistyi tämä KFC-jouluun. Totta tai ei, niin se on aika tämmöinen vetoava narratiivi, ja tästä on KFC pitänyt kiinni edelleen. Se on aina vähän, että jos sä niinku autat nunnaa, niin se on semmoinen hyvä niinku. Et onko tämä melkein pyhää tämä ruoka täällä? Joo. Mutta oli näistä tarinoista niinku mikä vaan se totuus, ehkä vähän kaikkia, ehkä ei mikään, niin
summa summarum on kuitenkin käynyt sillä tavalla, että KFC on iskostanut itsensä siihen japanilaiseen joulunviettoon. Ja sitä on jopa niin paljon, että tuommoinen reilu 3,5 miljoonaa japanilaista perhettä syö KFC:tä jouluna. Se on aika paljon ottaen huomioon, että Japanissahan Christmasu virallisesti joulua ei vietetä. Siellä on aika vähän kristittyjä, mutta kuitenkin silleen pieni vähemmistö, mutta tämä joulunvietotapa KFC:n parissa on tullut niin tutuksi, että se itse asiassa animessakin näkyy ja mangassa aika usein vilahtavassa. Joo, kyllä, että siis jos on joku anime tai muu vastaava, jossa niinku vietetään joulua, niin siellä hyvin todennäköisesti näkyy joko ihan siis KFC:tä, semmoista jotain geneeristä KFC:tä, tai sitten ihan siis niinku paistettua kanaa. Off-brand. Off-brand KFC:tä näkyy siellä sitten. Ja siinä on myös silleen järkeä, että minkä takia juuri KFC tai tämä off-brand chicken, koska Japanissa ei vietetä joulua, niin se ei myöskään ole niillä kansallinen vapaapäivä. Eli sulla ei ole aikaa silleen, niin kuin ehkä meillä kotona, äiti tekee 14 laatikkoa from scratch, tai teillä, paistetaan kinkkua se läpi yö, mutta tähän ei välttämättä silleen samalla tavalla aikaa, niin it makes sense, että ulkoistetaan tämä perinne. Joo, että se on paljon helpompaa niinku tilata tämmöinen kanakori tai party barrel ja sitten niinku syödä se sitten perheen kesken. Tuosta yläkulmassa näkyvässä kuvassa näkyy muistaakseni viimevuotinen party barrel, joka on se suosituin jouluruoka, eli siihen kuuluu tietysti nämä kanat. Sitten oli sivusalaatti, mutta sitten oli myös tämmöinen suklaakakku. Joo, sekin on aika erikoista, että kakku ei ollut. Mutta 4000 jeniä, vajaa 30 euroa neljän hengen ruot, niin voitte siitä miettiä, että kuinka paljon edullisemmaksi se tulee, kun se kraavilohipöytä, mikä meillä on ehkä jouluna. Ja näähän on siis niin suosittuja, että se muutaman päivän ajan joulukuussa myynti voi olla 10-kertaista normaaliin päivään, ja että sun pitää tilata sun party barrel tai kanaa jopa 2 kuukautta etukäteen, jos sä haluat varmistaa, että sä semmoisen saat. Ja tälleen vertailuna tämä todella kuuluisa Ghibli Park tai museo, niin se on niin suosittu, että sinne pitää ottaa 3 kuukautta ennen liput, niin 2 kuukautta ennen saatte korillisen kanaa vähän vertailuna. Kyllä ne siis myy sitä kanaa, jos sulla ei ole varausta, mutta sitten kannattaa varautua odottamaan monta tuntia siellä. Sepä se. No vähän tästä niinku joulusta hypätään pikkusen erilaiseen, mutta ei toisaalta ollenkaan. Eli siis näihin Everstin, joka on siis tämän KFC:n perustaja, mutta myös vähän niin kuin maskotti, niin hänen patsaisiinsa, mitä tuolta ympäri Japania löytyy. Kyllä, tuttu heppu Japanissakin, ja itse asiassa just tänään hoksasin, että eiköhän hän muistuta vähän jotakuta teistä, kun tuon Ghibli mainitsin, niin vähän tuollainen lasit ja valkoinen tukka ja tuollainen hymyilevä ukkeli, niin en mä tiedä, vähän tulee joku mieleen. Vähän joo. Mutta se, miten Everestistä tuli niinku supersuosittu Japanissa, on myös vähän tämmöinen, no, semmoinen mielenkiintoinen tarina kuitenkin. Että siis nämä KFC Japanin edustajat oli käymässä Kanadassa, ja jostakin syystä heille näytettiin sitten tämän ravintolan varastoa, missä he olivat kylässä, ja he huomasivat, että siellä on vähän tämmöinen pölyttynyt, pikkusen ehkä huonossa kunnossa oleva Everstin patsas, ja he rupesivat miettimään, että siis mikä ihme tämä on, saadaanko me ottaa se, jos te ette käytä sitä, ja sitten heille annettiin mukaan yksi tällainen patsas. He sitä sitten vähän kunnosti ja laittoivat sen sinne oman kauppansa tai ravintolansa eteen. Kannattaa muistaa, että tähän aikaan KFC ei ollut vielä hirveän tunnettu Japanissa. Että ihmiset yhdisti juurikin tämän punavalkoraitaisen värimaailman, että se on jotain putkimiestä tai parturia tai sähköasentaja tai jotain tämmöistä. Joten juurikin tämmöinen maskotin löytäminen oli hirveän iso juttu, koska se on
no, jos olette mitään japanilaisia brändejä ikinä nähnyt, niin sillä todennäköisesti on jonkinlainen näkyvä maskotti sitten. Kyllä. Joten tämmöinen, no, herttainen vanha herrasmies oli juuri paikallaan korjaamaan tämän tilanteen. Rakkaalla Everstillä on monta eri käännöstapaa, mutta japaniksi häntä kutsutaan usein tuolla Kentucky no Oji-san, eli Uncle Kentucky tai Old Man Kentucky nimityksillä sitten. Eli tämmöinen hellittynyt nimi on sitten hänelle annettu. Kyllä, ja ovat hyvin suosittuja. Totta, on useampi kappale näitä patsaita per ravintola Japanissa, eli totta, sulla voi olla siellä yksi vahtimassa, kun te tuutte sisään, ja toinen vahtimassa, kun lähdette ulos. Joo, parhaimmillaan. Joo, että justiinsa avattiin se 1200 ravintola, mutta näitä everstejä löytyy jopa 4000 kuitenkin. Eli he vahtivat jokaista liikettä, jos menette siellä käymään. Kyllä, ja totta, kuten asiaan kuuluu, niin Everstikin vaihtaa välillä kuteita. Me oltiin Julian kanssa totta, Japanissa tämän Golden Weekin aikana. Siellä on siis back to back tosi monta semmoista niiden omaa kansallista juhlapyhää. Lastenpäivänä hänelle puhetaan tuommoinen ihana samurai-asu, joka tuossa näkyy, mutta totta, totta kai jouluna, Halloweenina, vaikka ne ei nyt silleen japanilaisia juhlia olekaan, niin ravintola on kuitenkin amerikkalainen, niin tota, hänet huomioidaan hyvin silloinkin. Melkein kaikkina juhlapyhinä tai jos on isoja urheilutapahtumia tai muita, niin Eversti saa uudet kuteet päälle. Vähän niin kuin ne patsaat siellä päärautatieasemalla Helsingissä, niin tota, saavat kääriä hihat. Se olisi muuten hienon näköinen semmoinen Eversti, jolla olisi. Se olisi aika kova. En tiedä, onko Euroviisut silleen kuinka iso juttu siellä. Luultavasti ei, mutta olisi aika hienon näköinen. Kerro niistä laseista, Julia. Joo. No, noi Everstien patsaissa on semmoinen mielenkiintoinen erikoisuus, että ne silmälasit, mitkä Everstillä on, niin ne ei ole kiinnitetty siihen. Ja voitte kuvitella, että jos siinä patsaan päällä roikkuu lasit, niin ne menee aika usein hukkaan. Eli siitä on tullut niin yleinen ilmiö, että kun näitä silmälaseja menee niin kuin ties minne, että nämä ravintolat monesti laittaa siihen eteen semmoisen kyltin, jossa lukee, että Eversti käyttää tänään piilolinssejä. Mun mielestä se on vaan jotenkin niin kuin söpöön yksityiskohta, mitä ikinä on. Aika sympaattinen. Ja eikö joku vaan voisi laittaa jotain pikaliimaa sinne nenän päälle ja sitten tekee. No. Mutta on tämmöinen yksi Everstin patsas, joka on erityisen kuuluisa. Ja häneen liittyy pesäpallon pelaaminen. Kyllä, tota, Japanissa iso juttu, kuten tiedämme mangasta ja animesta. Nämä kaksi herraa tässä, kuin kaksi marjaa, eikä vain. Totta, no, ainakin japanilaisten mielestä. Koska. Joo, eli tämä Kaneru Sandasu noin noroi, eli Everstin kirous, lähti siitä, että oli tämmöinen pesäpallojoukkue, Hanshin Tigers, joka voitti sen tota, sikäläisen pesäpalloliigan, sen mestaruuden, ja tietysti kuten Suomessakin jääkiekkoa juhlitaan, nämä bileet saattoivat yltyä aika hyvin sitten. Eli tuolloin 1985 tämä fanijoukko sitten kerääntyi tämän ottelun jälkeen tuommoisen Dotonbori-kanaalin luokse juhlistamaan tätä tilaisuutta. Ja jostakin syystä he saivat semmoisen hauskan idean, että kaikki niin kuin pelaajat pitäisi heittää sinne kanaaliin. Ongelma on kuitenkin se, että yksikään pelaaja ei ole siellä paikan päällä niin kuin tietenkään hyppäämässä sinne kanaaliin tai edes läsnä. Joten he sitten päätyvät siihen, että he ottavat sieltä fanien joukosta ne henkilöt, jotka näyttää näiltä kyseisiltä pelaajilta. Loogista. Erittäin. Tässä joukkueessa on kuitenkin yksi länsimaalainen, muistaakseni amerikkalainen pelaaja, ja nämä Tigersien fanit ovat japanilaisia, joten heille tulee sitten vähän vaikeuksia löytää sellaista henkilöä, joka muistuttaisi tarpeeksi tätä Randy Bassia.
Kyllä, ja tota, kauppatorin mantapatsasta sentään ei ole vielä heitetty mereen, mutta hänkin aina tota, kiekkohuumaan aikana saa oman osansa. Everstille kävi vähän huonommin, eli tämä ilmiselvä kaksoisolento heitettiin siis tota, sinne mereen ihan tota, tämän vuoksi, kun näytti niin samalta hänen kanssaan väitettävästi. Joo. Tai koska ketään parempaa ei löytynyt, niin heitti sitten Everstin sinne. Ja no, juhlallisuudet loppuivat ja alkoi Tigersille noin 20 vuoden tappioputki sen jälkeen. Olisiko kannattanut kuitenkaan? Joo, eli tietysti luonnollisesti sitten ajateltiin, että tämä Eversti on heidät nyt kironnut, eikä Tigersit sen takia sitten voittaneet mitään merkittäviä otteluita sitten pitkään aikaan. No, useista yrityksistä huolimatta Everstiä ei löydetty tässä parin vuosikymmenen aikana, kunnes 2009 se kaupunki naarasi sitä jokea jostain muusta syystä, kun löytyi semmoinen epämääräinen asia, josta kaikki tietysti ensimmäisenä ajattelee, että se on joku ruumis sieltä nyt löytynyt, mutta se olikin Everstin ylävartalo. He sitten naarasi sitä jokea vähän lisää ja huomasivat sitten näitä muita osia, mitä Everstistä löytyi. Kyllä, totta, lasit, jotka muutenkin hukkuu aika helposti, niin ei löytynyt, eikä tota, vasenta kättä, joka tuossa kuvassakin näkyy, se on pelkä tämmöinen tynkä, mutta tähän kuvaan hänelle on laitettu tuommoiset varalasit päähän. Ja varalasit on käytössä nyt. Pitää olla. Kyllä, ei sitä voi kuvissa näyttäytyä ilman laseja. Ja tota, onko näin, että edelleenkään ei ole onni kääntynyt? No on he vähän paremmin pelannut sitten, että oli ne jonkun voittanut. Että tämä vähän niin kuin käänsi sen sitten, että kun nostettiin takaisin maapinnalle. Niin... No vähän, tai että onko ne ollut muistaakseni tyyliin toinen ja kolmas tai jotain tämmöistä, että ne on aika hyville sijoituksille päässyt, mutta sitä niin kuin sikäläistä parasta sarjaa he eivät ole vielä voittaneet. Joo, se on se vasen käsi, että se on vaikea pelata ilmasta. Niin. Siihen saattaa vaikuttaa myös se, että valitettavasti se kyseinen KFC-ravintola, josta Eversti oli kotoisin, oli lopettanut tai siirtynyt toiseen paikkaan, niin häntä ei muutenkaan voitu palauttaa kotiin. Niin, tota, ennen kuin nämä vääryydet korjautuu, niin sitten ei varmaan Tigersit niitä voittoja hirveästi saa. Harmi homma. Mm. Mutta aiheesta aurinkoon. Jos olette ikinä katsonut japanilaisia mainoksia, niin ne on aina vähän semmoisia, no ei ihan samanlaisia kuin Suomessa. Joo, ja tunnetusti kun sä oot matkustelmassa ulkomailla, niin yleensä sun puhelin tai sijainti poimii, että missä sijainnissa sä oot sillä hetkellä ja alkaa kohdentaa mainoksia vaikka YouTubesta tai Spotifysta sen mukaan, missä sä oot. Ja me saatiin kiinnostavia mainoksia Japanissa, etenkin KFCistä, tuossa screenshotti. Mikä on japanilaisten näkemys YouTube-mainoksissa Everstistä? Kyllä, eli tota, no, niistä jouluista mainoksista me puhuttiin vähän aikaisemminkin, mutta Japanissa on haluttu tuoda KFC vähän niin kuin, no siellähän on suoraan sanottuna saanut nuorennusleikkaukseen, eli tota, hänen näyttelijäkseen otettu tämmöinen noin 30-vuotias Kento Kaiku-niminen näyttelijä, joka on monista tämmöistä erinäistä draamasarjoista ja sellaisista tuttu. Ja hän on monien lehtiartikkeleiden mukaan, mitä tästä asiasta googlettelin, niin tuonut seksapiiliä KFClle sittemmin. All right, all right. No, hopeakettu Eversti korvattiin nuoremmalla miehellä. Ei siinä mitään. Jätkä itse on kauhean tyytyväinen tähän tilanteeseen, oli mainostanut peräti olevansa Japanin suurin KFC-fani, ja hänen suurin toiveiden täyttymyksensä olisi päästä nimenomaan esiintymään näissä mainoksissa, ja joskus unelma toteutuu. Joo, et siis ihan jo ennen kuin häntä otettiin näihin mainoksiin, hän oli niinku erineissä haastattelussa sanonut sitä, että hänen suurin unelma olisi päästä KFC-mainokseen, niin tietää, että hän on varmaan ainakin hyvin tyytyväinen. Kyllä. Joo. KFC on sitten mainostanut vähän muillakin tavoilla, että he on tehnyt
erinäistä yhteistyötä monien suosittujen pelien, animeiden ja vastaavien kanssa siten, että kohdennetaan suoraan vähän nuoremmille ja muillekin pelaajille tai animen katsojille. Kyllä, tuotesijoittelua ihan siis löytyy kyllä, mutta Japanissa on myös pitkät perinteet siitä, että tehdään yhteistyötä erilaisten brändien välillä. Muu meistäkin on ollut, näitä emme itse päässeet valitettavasti näkemään, mutta ymmärtävät hyvän päälle siellä KFC:lläkin, ainakin Japanissa. Joo, siellä oli myös joku aika sitten semmoinen iso mainoskampanja Dragon Ballsin kanssa, jossa Goku sanoo lapset, että kana tekee teistä vahvoja. Niin. No totta kai. Syökää kanaa, jos haluatte vahvaksi. Se ei suoranaisesti Japaniin liity ihan yhtä vahvasti, mutta kuten aiemmin mainittiin, niin KFC on tosi suosittu myös esimerkiksi Kiinassa. Ja siellä on ollut esimerkiksi KFC:llä Genshin Impact -teemaravintola tietyn ajan, jossa oli sitten tarjolla ihan semmoisia omia erikoisannoksia ja muita. Ja monesti jos Kiinassa on joku tämmöinen suuri pelin tai vastaavan kanssa tämmöinen yhteistyö, niin vaikka niitä teemaravintoloita ja näitä ei olisi kuin siellä Kiinassa, niin sitten ne pelieventit on monesti myös muissa Lähi-Aasian maissa, eli kyllä. Genshin Impactia oli esimerkiksi sitten Japanin peleissäkin pelattavissa. Peleistä puheen ollen. Joo, tämä ei ole mikään huume tai houruuni, vaan ihan totisinta totta ja vielä KFC:n itsensä tilaama, eli tilaustyö toisin sanoen. Joo, kyllä, eli KFC:stä on olemassa virallinen dating simulator. Ei valitettavasti ehditty tätä varten itse pelaamaan. Let's playtä kyllä vilkuiltiin, mutta se on tosi hyvä. Täältä tuli kyllä yleisöstä suositus ja näkyyhän tuossa arvostelutkin, että ovat ihmiset tykänneet. Joo, eli ne viralliset niin kuin lehti- ja tämmöiset arvostelut, mitä blogiita on tullut, niin ne on ollut vähän semmoista niin kuin Silleen aika perus dating simulator, jos tunnette tämän konseptin, että päästään esittämään kysymyksiä tai vastaamaan niihin ja vähän valitaan tilannetajun ja sosiaalisen kanssakäymisen mukaan semmoinen, mikä voisi ehkä edesauttaa tätä suhdetta. Mutta kyllähän sitä aihemateriaalia taitaa olla se, joka vetoaa ihmisiin. Joo, eli siis tiimissä oli, oliko se 95% niin kuin erittäin myönteisiä näistä, eli jos yhtään kiinnostaa pelata, niin kannattaa. Tämä on ilmainen, sitä ei tarvitse mitään maksaa. Se joku parisen tuntia, kun se vissiin kestää, kun sen pelaa läpi. Että kannattaa. Kyllä, kuinka useampikin firma tekisi tämmöisiä mainoskampanjoita. Onnistunut, tykkään. Juonihan on siinä aika simpeli. Ollaan kokkikoulussa ja Eversti on tämä romantisoinnin kohde. Hän on teidän tai pelaajien siis tämmöinen kanssa opiskelija siellä ja tilanne etenee vähän sen mukaan, mitä vastailette hänen kysymyksiinsä. Joo. Suoraan ei valitettavasti löydetty, että onko tästä tehty japaninkielistä käännöstä tai muuta vastaavaa, mutta nämä deittipelithän on selkeästi inspiraationsa sieltä saaneita. Jos haluatte jotain semmoista hyvin erikoista hupia, sanotaanko näin, niin kannattaa käydä lukemassa niitä Steam-arvosteluja. Ne oli aika villejä monet. Tämä oli, mikä tuossa on laitettu, niin siitä vähän niin kuin tässä lukee, että I have successfully achieved the love of Colonel Sanders. This is the greatest day of my life. Ja tämä oli niin kuin sitä, no ei nyt voi sanoa laimeammasta päästä, mutta semmoista niinku turvallisemmasta. Siellä oli siis kaikkia. Ihmiset suhtautuvat intohimoisesti kanaan. Joo. Mitä nopeasti vilkasin ne läpi, niin aika monet oli ihan vaan daddy siellä teksteissä. Että joo. Sorry? Sitä en minä ainakaan tiedä. Patcheista ei valitettavasti osata sanoa, mutta
sori, ei kuulunut oikein. Meitä pyydettiin toistamaan kysymykset striimiä varten, mutta totta, ehkä siirrymme nyt vaan seuraavaan tästä. Tämä pitää mennä itse kokeilemaan. Se on ilmanen, siis niin tota, ette menetä mitään. Modi. No Steamin tunteen sieltä varmaan paljon modeja löytyy, jos on mahdollista niitä laittaa. Se on ihan mahdollista. Nyt pitää ihan juoda vettä, oli semmoinen. Että tota, suuret suositukset internetin perusteella tälle kyllä voidaan antaa. Meillä tätä vika 5 minuuttia olla käynnissä, niin tota, oliko meillä... Ei ihan hirveästi, mutta siis tota, semmoinen sivuhuomautus, jos tykkää vähän randomeista eversti-asioista, niin tästä on tehty myös YouTubeen semmoinen lyhyt, vähän niin kuin korealaisdraamatyyppinen juttu, että kannattaa sekin käydä vilkaisemassa, jos kiinnostaa. Että tota. Villi ilta teillä tulossa ehdottomasti, että mihinkään iltapileisiin mene, katsotte näitä sitten. Ei. Mutta ennen kuin ihan lopetetaan, niin en tiedä miten hyvin se näkyy, mutta halutaan jakaa teille muutamia kauniita käännöksiä, mitä toi Google Translate automaattisesti antoi. Eli muun muassa KFC Japanin nettisivujen mukaan heillä on köli myynnissä, heillä on sarvikuono siellä kans. Vyötärö löytyy, jos sellaisesta kanapalasta on kiinnostunut, ja kylkiluita saa myös. Tuossa pienellä tekstillä lukee sarvikuono. 5 osasta vyötäröllä on eniten rasvaa, rakenne on kiinteä ja syömiseen reagoi. Google Translate on päässyt pitkälle, mutta Suomi-Japani käännökset ei vielä. Vielä vähän. Mutta suosittelemme kokeilemaan myös tällaisia vähän perinteisempiäkin pikaruokia. Jos käytät Japanissa, heillä on ihana tapa tehdä siitä omansa. Ja totta, me tykättiin kyllä. Ehdottomasti. Me saattaa olla aikaa kysymykselle tai parille, jos jotain kommentteja nousi tässä vielä. Tämä on meidän viimeinen dia. Siellä. Haluan kaikille Colonel Sanders-intoilijoille vinkata, että KFC Espanjan Twitter-tili on erittäin hyvä, jos haluan. Aivan, me ei puhuttu. No, tietenkin me puhuttiin enemmän tästä Japanista, Japanin myös, mutta tota, toistan tässä vielä, että KFCin Espanja Twitter kannattaa ottaa seurantaan, että siellä on jotain spicea. Oikein. Sieltä löytyy muutakin spicea kuin nämä 11 maustetta, mitä kanasta. Okei, okay, vielä yksi kysymys siellä. Mun mielestä siis ruoanlaatu verrattuna Suomeen, niin se oli joko samaa tai parempaa. Et se, ne ehkä... Ainakin kana en halua nyt yleistää, mutta ehkä käyttää niinku enemmän jotenkin siitä kanasta. Tai Suomessa tulee jotenkin otettu ehkä vähän perinteisemmin niitä tota, filejä, nuita paloja, mutta tuo, minkä minä otin siellä aiemmin esimerkiksi, musta tuntuu, että se on se koko mikä tämä on, ribcage. Että siinä oli ihan hirveästi luita, mikä on siis toisaalta hyvä, että se käytetään se koko juttu, mutta saattaa olla, että siinä on vähän tämmöinen länkkäri japani yhtälö, että ne käyttää jotenkin sen koko kanan, I would say, mutta oli siis hyvää kyllä. Erittäin hyvää kyllä. Mutta no, nopeasti okay. Vielä. Jo. Oliko siellä miten allergeeneistä niin tietoisia, että... Siis, näin kauniisti sanottuna ei kannata mennä Japaniin, jos hirveästi allergeeneja on. Et siis, siellä ei oikein ollut missään esillä sellaisia lappuja. Joo, tota, varmaan kala-allergikoille vähän vaikeita olla. Muutenkin, kun syö jotain ulkomailla, niin ehkä turvallisempaa tota, kysyä aina. Teoriassa siellä pitäisi olla allergeeniturvallisiakin ruokia, mutta käytännössä en uskalla mennä lupaamaan yhtään.
koska ei ainakaan nähty missään ravintoloissa tämmöisissä niin kuin esissä sillä mitään. Tai saattaa olla, että kun vähän huonosti japania puhumme, niin se vaan meni ohi. Mutta meidän aika taisi olla aika lailla siinä. Kiitoksia teille, kun tulitte kuuntelemaan meidän höpinöitä. Kiitos, muistakaa jättää palautetta ja hauskaa loppukonia. Kiitos.